Tällä videolla keskustellaan ravitsemussuosituksista ja keskitytään erityisesti punaisen lihan ja sen käyttöön Suomessa. Lopuksi pohditaan myös kasvipainotteisia ruokavalioita ja yhteiskunnan mahdollisuuksia vaikuttaa väestön ruoankäyttöön. Asiantuntijoina meillä on professori Maija-Liisa Erkkola Helsingin yliopistolta ja erikoistutkija Niina Kaartinen Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta. Aloitetaan ravitsemussuosituksesta yleisellä tasolla. Pohjoismaiset ravitsemussuositukset on juuri vastikään päivitetty ja kansallisia suosituksiakin ollaan päivittämässä. Miksi ravitsemussuositukset on tärkeitä? Ravitsemussuositukset tarjoaa uusimpaan tutkimusnäyttöön pohjaavan tieteellisen perustan kansan ravitsemuksen ja kansan terveyden edistämiseksi. Nyt nämä uudet pohjoismaiset ravitsemussuositukset pyrkii ihmisen hyvinvoinnin lisäksi luonnon hyvinvoinnin edistämiseen ja turvaamiseen. No, osa ihmisistä ei niin näistä ravitsemussuosituksista välttämättä välitä ja ajattelee, että ne ei kosketa heitä millään tavalla, mutta onko niin, että näkyykö nämä ravitsemussuositukset kuitenkin meidän kaikkien elämässä jollain tavalla ja miten? No, ravitsemussuosituksethan on itse asiassa tarkoitettu väestötasolle. Eli jos ruokaympäristö toimii loistavasti, niin yksilö ei välttämättä edes huomaa. Hän ei ehkä huomaa, että joukkoruokailussa ruoka on valmistettu ravitsemuskriteerien mukaisesti. Ja kaupassa ollessaan, kun hän tarkastelee pakkausmerkintöjä, nekin usein vertautuu ravitsemussuosituksiin. Ja me toivotaankin, että esimerkiksi elintarvikeyritykset uusia ravitsemussuositusten pohjalta kehittäisi elintarvikkeita. Mutta yksilö kyllä törmää ravitsemussuosituksiin sitten, kun niitä aletaan jalkauttaa yksilötasolle, eli tehdään joku käytännöllinen malli niiden toteuttamiseksi, esimerkiksi ruokakolmio tai lautasmalli. Tuohon voisi ehkä lisätä vielä sen, että ravitsemus ja ruoka näkyy aika paljon myös itse asiassa mediassa. Et sitä kautta kyllä yksilö saa tätä tietoa ja jotenkin ajattelen, että olisi tärkeää, että nämä viralliset ravitsemussuositukset kuitenkin sais myös hyvin näkyvyyttä mediassa, jolloin se jalkautuisi entistä paremmin ihmisten tietoisuuteen. Ja ehkä se, että asiantuntijoista erottuisi ne, kenellä on tieto oikeista tai virallisista ravitsemussuosituksista. Ja nyt on kyllä muistettava, että suosituksethan tarjoaa väljyyttä, eli monenlaisia tapoja toteuttaa niitä, että ei ole olemassa yksi tiukka suositus. Eli sen haluan korjata tässä heti alkuun. Joo. No, noiden uusien pohjoismaisten suositusten mukaan punaisen lihan käyttöä tulisi nyt entisestään vähentää sekä ympäristö- että terveyssyistä. Millaista tämä punaisen lihan kulutus on tällä hetkellä? Että ollaanko me lähellä suosituksia? No, tällä hetkellä, tai viimeisimpien tietojen mukaan, mitä meillä on väestön ruoankulutuksesta, niin ollaan aika kaukana näistä punaisen ja prosessoidun lihan kulutuksen suosituksista. Eli nythän tällä hetkellä vielä voimassa olevissa ravitsemussuosituksissa maksimiraja on se 500 grammaa viikossa. Ja tosiaan Suomessa miesväestöstä lähes 80% syö enemmän punaista lihaa kuin suositellaan ja naisista vastaavasti 26%. Eli se on se tilanne tällä hetkellä. Eli keskimäärin suomalainen mies syö lähes 800 grammaa punaista ja prosessoitua lihaa viikossa ja suomalainen aikuinen nainen vajaa 400 grammaa viikossa. Voisin lisätä tuohon, että näissä uusissa pohjoismaisissa suosituksissa raja on asetettu 350 grammaan, eli se harppaus nykykulutuksesta siihen on vieläkin suurempi. Toki nyt kehitetään kansallisia suosituksia ja saa nähdä, mille tasolle sitten kansallinen uusi suositus asettuu. Sanoit, että tämä kulutus eroaa niin kuin sukupuolen mukaan, mutta onko sitten eroa muissa väestöryhmissä, että vaikkapa koulutuksen mukaan tai asuinpaikkakunnan mukaan, tiedetäänkö siitä? Kyllä joo, sitä on myös tutkittu perustuen kansalliseen Finravinto-tutkimukseen ja niiden tulosten mukaan korkeasti koulutetut ja kaupungissa asuvat on niin kuin lähempänä niitä suosituksia. Eli voidaan sanoa, että siellä ollaan vähän edelläkävijöitä, mutta että ylipäänsä siis totta kai kokonaisuutena siis se, että punaista ja prosessoitua lihan kulutusta vähennetään, niin se on kyllä koskettaa koko väestöä. Mutta siellä on näitä joitakin eroja.
Me ollaan katsottu ostotietoaineistoa low carb-tutkimuksessa, niin siellä erottuu myös sellaiset kiireiset lapsiperheet, että se selvästi on elämänkaaressa vaiheita, jolloin siihen punaiseen jauhelihapakettiin on helppo ja nopea tarttua. Ne nousi selvästi siellä esille omana kuluttajaryhmänä. No, niin kuin totesitte, että suurella osalla väestöstä olisi varaa kohtuullistaa punaisen lihan käyttöön, niin mitä tämä voisi tarkoittaa yksittäisen ihmisen ruokavaliossa, että kuinka paljon sitä punaista lihaa nyt saa syödä sitten päivässä tai viikossa ja miten ateriat tulisi koostaa sitten tämä huomioiden? No me vähän veivattiin tätä tuolla pohjoismaisissa ravitsemussuositusten työryhmässä ja ajateltiin nyt tämän uuden suosituksen pohjalta, että jos ajatellaan 7 päivää viikossa, niin 2 päivänä voisi olla liharuoka ja toisena se olisi punainen liha, toisena vaalea. 2 päivänä olisi kalaruokaa ja toinen kalapäivä olisi sitten rasvasta kalaa. 2 päivää olisi kasvisruokapäiviä, mielellään palkokasvia toisena pääruokana. Ja sitten se viimeinen 7. päivä niin syötäisiin viikolta jääneitä tähteitä. Et sitä se oikeasti tarkoittaa jopa tämä uusi suositus. Et kuulostaa kohtuullisen helpolta saavuttaa. Joo, ja tosiaan se, että nyt kun puhutaan siitä punaisen ja prosessoidun lihan kulutuksen niin kuin kohtuullistamisesta, niin sehän oikeastaan käytännössä tarkoittaa sitä, että me monipuolistetaan meidän ruokavaliota. Et ehkä yhden vinkin vielä antaisin tähän, että monissa sellaisissa ruokalajeissa, jotka kuuluu suomalaisten arkielämään, niin osan lihasta voi kyllä hyvin korvata kasviksilla tai ylipäänsä kasviperäisillä aineksilla, että muun muassa juurikin valkokasveilla ne on hyvä lihan korvaaja. Niin kuin esimerkiksi hyvä esimerkki vanhasta kunnon ruoasta, jota kaikki yleensä syö, on hernekeittiössä liha on vähän niin kuin mausteena ja palkokasvi pääosassa. Et meillä on hyväksi todettuja ja kaikille maistuvia ruokia jo olemassa. Miten tämä punaisen lihan kulutus on muuttunut tässä niin kuin vuosien saatossa? Että ollaanko me aina kulutettu näin paljon punaista lihaa ja prosessoituja lihavalmisteita? No, tällä hetkellä Luonnonvarakeskuksen tuottaman ravintotaseen mukaan, niin jos siitä katsotaan vaikka edellisen 20 vuoden niin kuin tilastoja, niin siellä lihan kulutus kokonaisuutena liikkuu siellä 80 kilon per henkilö per vuosi tasolla. Eli siinä ei ihan suurta muutosta tällä niin kuin 20 vuoden aikajaksolla ole tapahtunut. Toisaalta sit jos tarkastellaan kansallista ravitsemusseurantaa, niin siellä on nähty miehillä pientä laskua esimerkiksi vuoden 2012 ja 2017 välillä. Mutta että isossa kuvassa on aika tasasta. Isoja muutoksia ei ole tapahtunut lihan kulutuksessa niin kuin kokonaisuutena. Joo. Sitten jos katsoo eri lihalaatuja, niin sieltä kyllä pystyy erottamaan, että naudanlihan kulutus on aika tasasta. Ja sehän on osin naudanlihan tuotantosidoksissa maidon tuotantoa, että se maidon tuotannon sivutuotteenahan syntyy naudanliha. Mutta siis porsaanlihan kulutus on vähentynyt ja taas broilerin ja siipikarjan lihan kulutus kasvanut. Että siinä on aika isojakin muutoksia niissä tapahtuu. Joo. Mistä me ylipäätään saadaan niin kuin luotettavin tieto vaikkapa juuri punaisen lihan kulutuksesta? Itse ajattelen, että siinä tarvitaan kyllä monenlaisia tietolähteitä, jotka palvelee vähän erilaisia tarkoituksia. Et jos ajatellaan ravitsemussuositusten toteutumista, niin siinä kyllä ihan keskeinen tietolähde on kansallinen ravitsemusseuranta, joka siis mittaa ihan sitä, että mitä ihmiset on todellisuudessa syöneet. Ja sieltä pystytään laskemaan ruoan kulutus ja ravintoaineiden saanti ja sitä kautta arvioida hyvin ravitsemussuositusten toteutumista. Ja toki sitten isommassa kuvassa juuri nämä jo mainitut ravintotaseetkin kertoo karkealla tasolla tilanteesta. Sitten on joitakin aineistoja, jotka tukevat tätä kansallista seurantaa, esimerkiksi ostoaineistot, jotka jo mainitsin, niin sieltä pystyy hyvinkin yksityiskohtaisesti ja tarkasti esimerkiksi hintavaihtelujen vaikutusta eri ruokaryhmien ostoihin, plus sitten esimerkiksi koronan tai sodan vaikutusta. Eli ne tukee hyvin tätä seurantaa ja isoissa aineistoissa, jolloin nähdään myös esimerkiksi näitä eri väestöryhmien trendejä pidemmällä aikavälillä. Kun on nyt tälleen tuoreempaa aineistoa, niin näkyykö siinä tämmöinen kasvisbuumi, mikä nyt on ehkä niin kuin ollut?
viime vuosina? Me ollaan juuri kerätty uusi aineisto ja me siinä vanhassa aineistossa niin nähtiin oikeastaan vähän sen alku. Ja me nyt uskotaan tai toivotaan, että tässä uudessa aineistossa me tullaan näkemään, että se on lähtenyt kasvuun. Eli me 2018 vuoteen asti seurattiin vanhalla aineistolla, niin siinä näkyy vasta pieni nousu. Joo. No, moni pitää punaista lihaa tämmöisenä ylivoimaisena esimerkiksi proteiinin tai raudan lähteenä. Ja voi olla huolissaan jopa siitä, että saako tämmöisestä kasvipainotteisesta ruokavaliosta sitten riittävästi näitä tärkeitä ravintoaineita. Niin mitä te sanotte, että millä punaista lihaa kannattaa korvata, jos haluaa turvata näiden kaikkien tärkeiden ravintoaineiden saannin? No, jos aloitetaan raudasta, niin suomalaisten raudan tärkeimpiä lähteitähän on täysjyväviljavalmisteet ja toki liha. Mutta rautaa saadaan muistakin eläinkunnan tuotteista, sitä ei pidä unohtaa. Ja sitä saadaan myös palkokasveista, eli näitä, mitä äsken Niinakin mainitsi, millä kannattaa korvata, niin nehän on myös hyviä raudanlähteitä, mutta myös hyvälaatuisen proteiinin lähteitä. Eli kaikkinensa ehkä tavoitteena tulisi olla sellainen proteiinimurros, jossa tavoitellaan monipuolisempia proteiinin lähteitä, ettei puhuttaisi vain lihasta. Se voi aiheuttaa jopa vastareaktioita joissakin, vaan mietittäisiin sitä koko repertuaaria. Meillä on ihan eläinkunnan tuotteissakin varaa monipuolista ja erityisesti kestävästi pyydetyllä kalalla korvata lihaa. Ja sitten jos ajatellaan keskimäärinhän suomalaiset saa ruokavaliostaan todella hyvin proteiinia. Osa saa sitä jopa yli tarpeensa. Eli keskimäärin suomalaiset ei ole vaarassa, jos proteiinin saanti hieman laskee. Toki sitten täytyy ajatella sitä, että sit meillä on näitä väestöryhmiä, jotka on vähän haavoittuvammassa asemassa, eli juurikin kasvavassa iässä olevat lapset, nuoret, mutta toki myös iäkkäät. Eli heidän kohdallaan niin on tärkeää huolehtia sitten siitä hyvästä proteiinin saannista ja siihen kuuluu just tämä monipuolistaminen, että sielläkin todella hyvä vaihtoehto lihalle on se, että lisätään lihan rinnalle viljaa, täysjyväviljaa ja palkokasveja, joiden aminohappokoostumukset itse asiassa täydentää toisiaan. Meillähän ei itse asiassa lasten ja nuorten ravitsemusta seurata vastaavasti kuin aikuisten, ja silloin tietoa pitää hankkia yksittäisistä suuremmista tutkimuksista. Mutta esimerkiksi DAGIS-tutkimus on osoittanut, että kyllä lapsillakin proteiinin saanti on keskimäärin riittävää, ja että siellä on varaa vähän maltillistaa esimerkiksi maitovalmisteiden kulutusta ja myös vähentää lihan kulutusta, ja silti ollaan ihan turvallisilla tasoilla keskimäärin. No, pitääkö se paikkansa, että kasvipainotteisesta ruokavaliosta ei saisi riittävästi kaikkia ravintoaineita, että onko tätä tutkittu? No, Helsingin yliopistossa itse asiassa on tutkittu kokeellisessa asetelmassa, jossa saatiin nykysaannin mukaisesti, eli 70% eläinkunnan lähteestä proteiinia ja 30% kasvikunnan lähteestä. Sitten siihen rinnalla oli 2 muuta dieettiä, jossa toisessa nämä saantiosuudet oli 50-50 ja viimeisessä oli toisinpäin, että 30% tuli eläinkunnasta ja 70% kasvikunnasta. Ja erityisesti havaittiin se, että siihen 50-50 tasolle, että puolet eläinkunnasta ja puolet kasvikunnasta, niin oli turvallista siirtyä. Mutta sen jälkeen me tarvittaisiin itse asiassa lisää tietoa erityisesti haavoittuvista ryhmistä, lapsista, iäkkäistä, että mikä on se siirtymä, mikä on ravitsemuksellisesti turvallista. Mutta uskaltaisin sanoa, että meillä kaikilla on varaa sitä 50-50 maalia kohti siirtyä proteiinin lähteessä. Joo, ja sitten ehkä voisi lisätä vielä sen, että tietenkin ravitsemus on aina niin kuin kokonaisuus. Että on myös muita ravintotekijöitä, joissa suomalaisilla on haasteita. Ja sitähän ravitsemussuositukset myös ajavat, että meillä sitten väestötasolla päästäisiin lähemmäs niitä suosituksia. Meillä olisi tarpeeksi monipuolinen ruokavalio niin kuin ajatellen ihan kaikkia ravintoaineita. Mutta jos haluat kriittisiä ravintoaineita, niin kyllä siellä B12-vitamiini ja jodi nousee. Ja ne voi tulla kriittisiksi jo vähän huolimattomasti koostetussa kasvisruokavaliossa. Et silloin kannattaa huolehtia, että esimerkiksi kasvipohjainen juoma on täydennetty B12-vitamiinilla. No,
puhuttiinkin jo aiemmin siitä, että aika monella tämä punaisen lihan käyttö on liian suurta suosituksiin nähden. Niin mitä nyt sitten pitäisi tehdä, että päästäisiin näihin suosituksiin ja onko se ylipäätään niin kuin realistinen tavoite, että joskus syötäisiin ihan suositusten mukaisesti? No kyllä mä näen ja uskon, että Niina on samaa mieltä, että koko ruokaympäristön pitää lähteä tähän haasteeseen mukaan, kukin resurssiensa mukaan, mutta toki myös yksilöiden, että erityisesti yksilöt, joiden tiedolliset tai taloudelliset resurssit on vähäisiä tai jotka lähtee hurjalta takamatkalta tähän kestävyyssiirtymään, kuten ihan vaikka miehet, niin heitä tarvii yhteiskunnan toimilla tukea ja tällaisia erittäin tehokkaita toimia on esimerkiksi joukkoruokailun mahdollistaminen suuremmalle osalle väestöä. Meillähän aika suuri osa työikäisistäkään ei ole työaikaisen ruokailun piirissä. Sitten on tehokasta pohtia myös hinnoittelua. Se on erityisen vaikuttava keino pienituloisilla, eli tähän haastasin kaupparyhmiä. Ja toki siihen hinnoitteluun voidaan muillakin vaikuttaa. Tarjous voisi kohdistua joskus terveyttä edistäviin tuotteisiin. Mutta haluatko Niina jatkaa ruokakasvatuksen ja muun merkityksestä? Joo, oikeastaan ensin voisin vielä lisätä tuonne, että tietenkin just elintarviketeollisuus ja kauppa on kyllä hirveän tärkeä toimija tässä. Eli siellä on paljon mahdollisuuksia niin kuin edistää sitä, että terveelliset ja kestävät ruokavalinnat olisi mahdollisimman helppoja, riippumatta siitä niin kuin väestöryhmästä myöskin. Eli halutaan myös sitä, että kaikilla väestöryhmillä olisi mahdollisuus siihen. Mutta joo, siis toi ruokakasvatus, niin se on kyllä todella tärkeä keino, koska jos ajatellaan sitä, että tietysti lapset ja nuoret, jotka on niin kuin kasvavassa iässä ja myös niin kuin kehittyy ja muodostaa tätä kuvaansa tästä elämästä ja hyvästä elämästä, niin sinne jos saadaan ajatusta siitä, että mikä on terveellistä ja kestävää pitkässä juoksussa, niin se on erittäin tehokas keino. Mutta ruokakasvatus ei tietenkään rajoitu pelkästään lapsiin ja nuoriin, vaan ylipäänsä ihan oikeastaan mihin kaikkiin, myös aikuisväestöön. Käyttäisinkin sellaista sanaa kuin ruokapuhe, että miten me voidaan kaikki yhdessä niin kuin tukea sitä, että me puhutaan ruoasta myönteisesti, arvostetaan sen monipuolisuutta ja ylipäänsä arvostetaan ruokaa. Ruoan arvostuksen nostaminen, se on aika tärkeää. Mä vielä noista nuorista ja lapsista sanoisin, että me kaikki ollaan tahtomattammekaan ruokakasvattajia tai roolimalleja. Eli kyllä monesti esimerkiksi meidän tutkimuksissa me havaitaan, että se saattaa olla se lasta ympäröivien aikuisten puhe ja roolimallius se suurin este esimerkiksi palkokasvien hyväksyttävyydelle. Niin siinä mielessä haastaisin kaikkia meitä vähän tutkailemaan, että esimerkiksi millä puheella aloitamme, kun istutaan työpaikalla lounaalle. Etsitäänkö hyviä puolia vai sitä tai huonoa puolta siitä ruoasta? Ja itse asiassa vielä tuohon lisäisin tähän ruokapuhekeskusteluun, että itse asiassa juuri tämä niin kuin myös ihan, miten me julkisesti puhutaan ruoasta. Eli todella niin kuin mediallakin on aika iso rooli siinä, että miten me suhtaudutaan ruokaan. Ja siellä on paljon myönteisiä mahdollisuuksia tukea meitä kaikkia. Puhuitte paljon yhteiskunnan roolista, mutta millainen rooli sitten yksilöllä on tässä? Että pystyykö yksilö miten paljon sitten tekemään asian hyväksi, että syö suositusten mukaisesti? No, yksilöhän valitsee niistä esimerkiksi juuri eri proteiinin lähteistä ja monestihan yksilö vastaa koko kotitalouden valinnoista. Ja se on mun mielestä esimerkiksi hyvä uutinen, että jos kotitaloudessa yksikin henkilö, usein nuoret edelläkävijät, syö kasvikuntapainotteisesti, niin se lähtee vaikuttamaan sen koko kotitalouden ruokavalintoihin. Eli siinä mielessä mä uskon nuoreen sukupolveen ja muutosvoimaan, että se tulee sieltä, mutta tarvitaan myös meidän vähän vanhemman sukupolven asenteiden ravistelua. Ja jokainen meistä oikeastaan pystyy tekemään pieniä valintoja, jos ne jää pitkäkestoisiksi, niin sitten niillä on merkitystä. Esimerkiksi vaihtaa yhden punaisen liharuuan viikossa kasvikunnan pääruokaan tai kalaruokaan, niin jos se jää pysyväksi se muutos, niin monen ihmisen pieni muutos on vaikuttavampaa kuin pienen väestöosan siirtyminen hyvin kasvikuntapainotteiseen syömiseen. Joo, itse asiassa niin kun
juuri tämä ajatus siitä, että me tehdään yksilöinä valintoja, mutta se, että se ruokaympäristö ja tämä yhteiskunta voi tukea meitä siinä, niin tämä kombinaatio ja se, että eri toimijat, yksilöt ja yhteiskunta samaan aikaan menee samaan suuntaan, niin se on oikeastaan se vaikuttavuuden niin kuin keino tässä teemassa. Kysyisin vielä sitä, että mikä näistä kaikista toimenpiteistä on teidän oma henkilökohtainen suosikki ja miksi? Mä oon suuri joukkoruokailufani, siis suuri kouluruoka- ja päiväkotiruokafani, että me ollaan tutkittukin, että siellä tarjotulla ruoalla vähennetään väestöryhmittäisiä eroja ravitsemuksessa ja siellä me opitaan uusia esimerkiksi palkokasviruokia ja totutaan rakenteisiin makuihin ja kasvisten repertuaariin, jota meillä ei useimmallakaan ole kotona mahdollista ylläpitää. Eli toivon, että päättäjillä olisi viisautta satsata tähän ruokaympäristöön aiempaa paremmin jatkossa. No mun oma henkilökohtainen suosikki tällä hetkellä on tämä myönteinen ruokapuhe. Kaiken kaikkiaan mä jotenkin ajattelen, että on tärkeää niin kuin uhkakuvien sijaan myös ajatella niin kuin myönteisesti. Pitää yllä sitä toivoa siitä, että ollaan menossa parempaan suuntaan. Nimenomaan uhkakuvia ja pahaa oloa torjuu ehkä parhaiten sillä, että kokee, että pystyy tekemään asian eteen jotakin. Ja se on mun mielestä tärkeää tunnistaa, että me jokainen pystytään niillä omilla resursseillamme löytämään joku keino.